Hei, minä olen pitkän linjan yksinyrittäjä Tuija Kauppinen, alkuperäiseltä ammatiltani bisnespukeutumisen kouluttaja ja tyylikonsultti. Mun bisnestekeminen on aina vähän häröttänyt liikaa, mutta mä tiedän sille syyn. Mulla nimittäin diagnosoitiin ADHD jo 20 vuotta sitten, ja mä kyllästyin siihen, ettei näihin neurologisiin häiriöihin ole vieläkään apua saatavilla. Tutkimusten mukaan noin 30% kaikista yrittäjistä on jokin neurologinen häiriö, vaikka suurin osa ei sitä itse tiedäkään. Siksi kehitin uuden valmennuksen Meneekö överiksi, joka on kohdistettu niille yrittäjille, joilla häröttää tai jumittaa liikaa. Tämä erityisesti koskee mikro- ja yksinyrittäjiä. Aihe on erityisen ajankohtainen juuri nyt, koska näistä asioista puhutaan mediassa joka päivä. I run the program also in English under the name Never Getting There. My new program helps entrepreneurs reach their goals and get there. Experience coaching Tuija Ko.